tekoäly ja robotit hyvinvoinnin palveluksessa. Kehitysvammaliiton opintopäivät 2019. Se on kyllä semmoinen kysymys, mitä usein kysytään, ja robotit tulee tekemään sellaisia tehtäviä, mitä me ihmiset tällä hetkellä tehdään, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö ihmisillä olisi töitä tulevaisuudessa. Ihan varmasti on, koska ihmisillä on ominaisuuksia, mitä roboteilla sitten taas ei ole. Esimerkiksi luovuus, läsnäolo, luottamuksen rakentaminen, niin sellaiset on asioita, mitä me kuitenkin vuorovaikutuksessa toisten kanssa tarvitaan. Tuomas Vahtera, digihaltuun, hankkeesta Aspo-säätiöstä. Mä olen Anu Kallio ja kiitos Liisa, niin kuin sanoit, toimitusjohtaja Rinnekodista. Meille on tärkeää ymmärtää asiakaskokemusta, niitä tunteita, joita asiakkaassa syntyy, kun hän on meidän palveluissa. Minna Kiili ammattiopisto Livestä, ja me ollaan täällä nyt Pepper-robotin kanssa opintopäivillä mukana. Ja Pepper on tämmönen humanoidirobotti. Mä oon Susanne Mäkelä Robuapu-hankkeesta Honkalampi-säätiön hanke. Ja meillä on tänään esillä robotteja, mitä ollaan kokeiltu kehitysvammaisten kanssa. Ja tässä on eka meidän kissa- ja koirarobotteja, jotka toimii hyvin yksinkertaisesti. Laitetaan vaan päälle ja täällä nämä robotit reagoivat sitten kosketukseen. Taikalattia on sellainen, sellainen homma, että sillä saa hyvin oppilaat motivoitua, ne saa innostumaan uusista asioista. Se tuo ihan uudenlaisia näkökulmia siihen opetukseen, että liikuttaa meidän oppilaita kyllä ihan motorisestikin. Teille pääsee tulemaan tutustumaan kaikenlaisiin robotteihin, niin mietitään vähän, että miten se vuorovaikutus sujuu parhaiten. Robotti voi kyllä kysyä, että mitä sulle kuuluu, mutta se, että voiko robotti kysyä loppujen lopuksi sitä, että mitä sulle ihan oikeasti kuuluu. Kiitos ja seuraavaan kertaan.